Ja sitten ei muuta kuin seuraavaa hahmoa lauteille sitten. Pyydetään sisään kaupallisessa yhteistyössä sosiaalisen median kuningatar Anniina _alaviiva. Tervetuloa. Jää, kiitti Niina. Okei, upeat huulet. Niina, onks noi sun omat? Kiitos, on. Wow, mun ei. Kaupallinen yhteistyö, huulet saatu. No niinpä tietysti. Jää. Hei, sori, saisiks mä lähikuvaa? Jep, kiitti, love it. Okei, moikka kaikki seuraajat, tervetuloa taas mun liveen. Multa on kysytty nyt tosi paljon, että mitä tuotteita mä käytän. Niin tästä teille tulee Get Ready With Me Pregnancy Edition. Oho, wow. Yeah. Onpas tässä paljon tuotteita. Jep. Tässä on mun aamurutiini. Tää on 78-vaiheinen. Sitten mulla on eri tuotteet mun päivärutiiniin, iltapäivärutiiniin ja iltarutiiniin. Okei. No ei kuitenkaan yörutiinia sulla ole. On. Mä hakkaan Patrickia tyynyllä, kun se kuorstaa. No. Näin justiin. No mites kuinka kauan tämmönen aamurutiini sitten vie aikaa? Tää on tosi lyhyt. Tää on vaan 2 tuntia. Okei, no meillä on noin minuutti aikaa, että siirrytään tässä niin kuin eteenpäin sitten. Jääp, storyn puolelle lisää. Joo, no sä mainitsit äsken tämän sun miesystävän. Patrick. Anteeksi, mikä? Mä en saa kunnolla peetää näillä huulilla. Patrick. Patrick, yeah! Niin, no kerros vähän Patrickista sitten. Eli asutteko te yhdessä vai onko hänellä oma asunto vai? Jep. Jeep. Jep. Siis puhutko se nyt teidän autosta Jeepistä? Jep. Aivan niin, että hän tämän kuorsaamisen takia nukkuu siellä sitten. Jep. No niin, onnea Patrick ja kiitos Anniina _alaviiva.